koska meillä on joulu. Jumma armas lapsien, eikä raha siitä koulu. Hyvää joulua, pojat. No niin. Luututkaas lattia puhtaan ja viekää roskat pihalle. Mitä sä oot mennyt tekemään? Voo. Ei koirilla ole sielua. Onko sulla? Jaa. Tutkimattomia on herran tiet. Herro, tuoppa se kassi tänne. Rahaa sun herras. Sulla on nyt saatana kaikkein vähiten varaa tulla puhumaan yhtään mitään. Horrat sen poliisityttön kanssa.